Hei kaikille ja hyvää iltaa. Tervetuloa Eevan kirjaklubiin. Ihana nähdä noitten teidän terveisten tulevan tuohon mun chattiruutuun. Tuntuu, että meitä on täällä, niin kuin onkin, iso porukka ympäri Suomen. Itse istun täällä Helsingin Kulosaaressa. Olen Anna-Leena Jalava, Eevan toimituspäällikkö. Ja ensimmäistä kertaa näissä saappaissa, eli juontamassa minulle muuten toki jo tuttua Eevan kirjaklubia. Yleensä hän on ollut Mari, meidän päätoimittaja, emännöimässä täällä, mutta nyt hänellä on ansaittu loma ja minä tuuraan sitten häntä. Jännittää silleen sopivasti ja ihanasti. Mä olen itse kirjojen suurkuluttaja ja kirjallisuuden rakastaja ja musta täällä on aivan ihana olla. Ja tämä Eevan kirjaklubihan on perustettu sen takia, että kirjailijat ja lukijat voivat kohdata toisensa rauhassa, ilman hälinää. Ja jotenkin tuntuu, että näinä aikoina niin tämmöiset kohtaamiset on muuttunut ihan tässä, varsinkin viime viikkoina, entistäkin arvokkaammaksi. Että puhutaan ollaan hyvien asioiden äärellä ja mikäpä olisikaan sen parempi aihe ja teema kuin kirjallisuus. Ja muutama sana ensin näistä käytännön järjestelyistä. Eli teidän ei tarvitse huolehtia siitä, että näyttekö tai kuulutteko vahingossa, koska automaattisesti siellä ruudun toisella puolella teidän mikit ja kamerat ovat kiinni. Teidät on mykistetty. Ja kuten aina ennenkin, täällä on näköjään jo paljon tuttuja nimiä, jotka minä tunnistan oltuani aikaisemmin katsojana, niin tietävät jo muille kertauksena, että kysymykset, kommentit ovat tosi tervetulleita ja niitä voi esittää juuri sinne chattiin, jossa olettekin jo aktiivisena. Ja sen löytää tästä ruudun vierestä. Ja jos kuulutte niihin ihmisiin, joita chatti päinvastoin häiritsee ja haluatte vaan keskittyä kuuntelemaan, niin siitä kolmesta pisteestä saa chatin kiinni ja sieltä sen saa myös sitten takaisin. Ja minä poimin chatista kysymyksiä keskusteluun ja yritän mahdollisimman monta niistä huomioida tietenkin. Ja me toivotaan kirjaklubista palautetta, koska se on aina parasta ja sen avulla me pystytään rakentamaan ohjelmasta entistä parempi. Palautekyselyn linkki tulee chattiin klubin lopuksi ja saat sen myös sun sähköpostiin. Palautetta kannattaa antaa siksikin, että vastanneiden kesken arvotaan kolme taivaallinen vastaanottoromaania. Ja palautetta voi tietysti antaa myös klubien välillä, eli toivotaan, että seuraattehan meitä Facebookissa ja Instagramissa. Ja sieltä löytyy linkit myös aiempiin kirjaklubeihin ja muuta kiinnostavaa kirjasisältöä. Ja nyt sitten itse asiaan. Tällä kertaa Eevan kirjaklubissa on kirjailija, joka on tehnyt erittäin toistaiseksi lyhyen, mutta sitäkin menestyksekkäämmän uran romaanikirjailijana. Tähän mennessä hän on kirjoittanut kaksi romaania, jotka molemmat ovat voittaneet Finlandia-palkinnon, joka on tietysti suurin kaunokirjallinen palkinto, mitä Suomessa voi siis kaunokirjallisuudesta saada. Esikoisromaani Akvarelleja Engelin kaupungista voitti palkinnon 2016. Ja tämä uusi, josta tänään keskitymme keskustelemaan, taivaallinen vastaanotto viime vuonna, eli 2021. Aiemmin kirjailija on muun muassa kirjoittanut runoteoksia, kuunnelmia, työskennellyt teatteridramaturgina, kirjoittanut lyrikoita popmusiikkiin ja käsikirjoittanut musiikkivideoita. Lisäksi hän on free jazz -rumpali kahden miehen ylivoimaa -yhtyeessä, puoliso ja isä. Tervetuloa Jukka Viikilä. No niin, kiitoksia. Hei. Paljon. Kuuluuko ja näkyykö? Kyllä, minä ainakin kuulen. Ja toivottavasti yleisön mies. Onpa hauska nähdä sinut täällä. Joo, kiitos. Joo. Paljon. Mukava tulla vieraaksi. Kyllä. Ensin tässä, ennen kuin
päästään kaikkein kiinnostavimpaan asiaan, eli sun vastauksiin, niin kerron hieman tästä taivaallinen vastaanottoromaanista, referoin sitä lyhyesti, se on pikkusen kärsinyt omistautuneen lukijan käsistä fyysinen kappale. Mahtavaa. Niille, jotka eivät ole vielä lukeneet tätä romaania, tiedoksi tai lyhyeksi taustaselostukseksi, että taivaallinen vastaanotto on nimenomaan romaanin vastaanotosta. Se ei ole siis perinteisessä mielessä, siinä ei ole juonta eikä tarinaa sellaisessa, kun monesti kertomakirjallisuudessa ajatellaan, vaan se koostuu ikään kuin pätkistä, eli siinä on otteita kirjasta, jota ei ole olemassa tämän teoksen ulkopuolella. Se kirjoittaa kirjailija Jan Holmista, joka toipuu avosydänleikkauksesta ja kirjoittaa tämän kirjan ja hänen kirjan julkaisun jälkeisestä elämästään. Lisäksi tässä on kirjaotteiden lisäksi tässä on hyvin hyvin tärkeänä elementtinä kirjasta tullut palaute tai ajatukset, joita se herättää. Siinä on henkilöitä, jotka puhuvat tästä kirjasta ja ajattelevat sitä ja liittyy siihen kirjaan. Referoinko tämän nyt mielestäsi oikein? Joo, mun mielestä oli ihan täydellisyyttä hipova kuvaus tästä kompleksisesta sanataideteoksesta. Ja joo, kyllä hyvinkin kuulosti tutulta ja hyväksyn tämän. Hyvä. Ihan ensin mä haluaisin tietää, että miksi kirjoitit tämän kirjan? Joo, toihan on tietenkin hyvin hyvin monisyinen ja hankala kysymys. Ensinnäkin kirjailija, kun nyt on identifioinut itsensä kirjailijaksi, kirjoittajaksi, niin lähtökohtahan on se, että on kirjoitettava koko ajan. Ja mä haluan, se on enemmän oikeastaan kuin yksittäisiä teoksia, niin merkittävämpää on se semmoinen ikään kuin jatkuva kirjoittamisen prosessi. Mä ajattelen oikeastaan myöskin, mainitsit tämän Akvarelle Engelin kaupungissa kirjan, niin mä ajattelen, paljon ajattelin tätä kirjaa myöskin ja tämän ikään kuin tällaista konseptia niin kuin myös vasten tätä Akvarellea kirjaa. Siis sikäli, että toisaalta mä halusin kirjoittaa kirjan, joka on oikeastaan jatko-osa tuolle Akvarelle ja kirjalle, mutta ei sellainen jatko-osa, että se ikään kuin tapa kirjoittaa ja aiheisto ja kaikki muu, mitä romaaniin kuuluu, niin olisi jollain tavalla niin kuin samasta kaivosta otettua vettä, vaan ikään kuin näkökulma olisi jollain tavalla sekä romaani teknisesti että aiheiden näkökulmasta uusi. Ja mun mielestä toden totta, tästä tulikin kyllä minun mielestäni ihan hyvä jatko-osa niin tässä katsannossa niin kuin tavallaan tälle kirjalle. Mutta mä oon pitkään ollut kiinnostunut siis tämän tyyppisestä rakenteesta, mikä tässä kirjassa on, niin kuin mainitsit, niin tämä on oikeastaan kirja olemattomasta kirjasta. Tämä on niin kuin olemattoman tai imaginäärisen kuvitellun kirjan vastaanotto. Ja mulla oli jo, sanotaanko, kauan ennen Akvarelle ja Engelin kaupungista kirjaa, niin mulla oli mielessä tällainen samantyyppinen teosrakenne kuin tässä on. Mutta silloin kysymyksessä oli niin kuin runokirja. Ja runokirjan nimi oli kuivakkaasti Selitysteos. Ja se koostui, siis sen idea oli sama oikeastaan jossain, tai sama kuin tässä kirjassa jotenkin pääpiirteessään. Eli se, että tämä runokokoelma käsitti tällaisen imaginäärisen runokokoelman niin kuin selitysosion ainoastaan. Ja nämä selitykset olivat sitten nämä runot, joita mä kirjoitin jonkun verran. Ja se on ikään kuin muodoltaan niin kuin tämän edeltäjä. Eli tämä ehkä kuvaa muutenkin mun mielestä kirjallisia prosesseja mun mielestä ihan hyvin, että ne on niin kuin pitkiä prosesseja, kunnes löytää niin kuin lopullisen muotonsa. Että tämänkin juuret on sitten ehkä 15 vuoden takana. Mutta tämä on niin kuin sitten se, että miksi tällainen kirjallinen muoto mua erityisesti on kiinnostanut, on sitten kuuluu sille alueelle, että vaikea selittää.
Tämä on todella mielenkiintoista, koska sanoit tuon sanan jatko-osa, koska akvarelle ja Engelin kaupungista on niille, jotka eivät ole lukeneet, niin jälleen lyhyt epätieteellinen referointi. Sehän on äkkiseltään melko perinteinenkin romaani. Se on kaunis, sellainen hallittu, siinä on juoni, tarina ja aika tavanomaiset henkilöt. Mutta toisaalta nyt kun mietin, niin sehän on, tai että siinä niin kuin se asettuu hyvin jatkumoon tässä. Joo. Miten hauska. Mun mielestä kyllä, ja sitten se, että tietenkin vähän en voi niin kuin yksittäisten lukijoiden tai lukijoiden niin kuin reaktiota tai vastaanottoa kontrolloida, eikä haluakaan sitä kontrolloida. Se on osittain teema myös tässä taivaallisessa vastaanotossa, että puhutaan siitä, miten kuritonta tämä vastaanotto on ja miten omia polkujaan se kulkee. Toisaalta, miten jokainen lukija ikään kuin luo oman romaaninsa sen tekstin pohjalta. Ja tässä se on jossain määrin niin kuin korostunuttakin. Mutta siis, että Akvarelli ja Engelin kaupungissa on näin kirjailijan näkökulmasta niin kuin hyvinkin sukulaisteos. Että se, että mainitsit, että se on perinteisempi ja siinä on niin kuin enemmän painottuu tämmöiset niin kuin juonnelliset seikat tai tarinalliset seikat. Mutta taas omasta näkökulmasta katsottuna niin painottuu taivaallisessa vastaanotossakin, tai ei painotu, mutta siellä on olemassa ne, että se on kysymys. Mä näen enemmän tuon tuommoisen vähän niin kuin levitettynä, hyvinkin levitettynä versioina Akvarelli ja Engelin kaupungista. Niitä yhdistää tämmöinen fragmenttimuoto. Mm-hmm. Että jos ajatellaan niin kuin Akvarelli ja Engelin kaupungista kirjaa, niin tässä kirjassa niin kuin valtaosa kaikista teksteistä on oikeastaan sellaisia tekstejä, että ne olisi voitu sijoittaa sen kirjan rakenteessa oikeastaan mihin kohtaan sitä kirjaa vaan. Ja vaan niin kuin oikeastaan osa tai vähemmistö näistä teksteistä on sitten sellaisia, jotka niin kuin kantaa mukanaan tällaista niin kuin ikään kuin henkilökuvausta tai niin kuin juonta tai tarinaa. Ja tuossa mielessä niin kuin se, että se on niin kuin, tämä on vaan vähän pidemmälle viety, mutta mä näen semmoisen saman genetiikan siinä juuri tässä, niin kuin, että se niin kuin, että molemmissa kirjoissa on tällainen tapa niin kuin kirjoittaa lyhyesti ja fragmentaarisesti vähän niin kuin kaikesta tai vähän kaikkialta ympäriltä siitä aiheesta, mistä kirjat kertoo. Akvarelli ja Engelin kaupungissa kirjassa se on vaan niin kuin hyvin paljon keskitetympi muoto. Et siinä oikeastaan ollaan yhden historiallisen henkilön niin kuin pään sisässä, ja sitten on nämä tämmöiset mun mielestä vähän näennäisetkin historialliset tapahtumat. Mutta tuossa on sitten niin kuin toisaalta tämä sydänleikkaus ja Jan Holm, jonka ympärille asiat jotenkin niin kuin jollain tavalla jännittyy, mutta samaan aikaan sitten vaan tämä fragmenttien aiheiden ja teemojen hajonta on suurempi. Mutta tämän tyyppisiä, mutta mun mielestä tietty semmoinen kirjallinen niin kuin, tai joku sellainen niin kuin metodi on kuitenkin hirveän niin kuin samansuuntainen mielestäni. No, kyllä. Joo. Tässähän tosiaan en malta olla mainitsematta sitä niin sanottua tosielämän seikkaa, että kuten haastatteluistasi olemme saaneet lukea, että sulla itselläsi on takana myös avosydänleikkaus, niin kuin Jan Holmilla. Ja nyt on sitten tietysti kiusauksena kysyä, että no onko tämä nyt sittenkin sitä muodikasta autofiktiota? Kirjoitatko omasta elämästäsi miten paljon? Voiko sitä edes arvioida noin? Joo, tuo on hyvä kysymys. Että kyllä mä, toki niin kuin kirja on niin kuin, tai kirjassa on niin autofiktiivinen juonne, joka on nimenomaan tämä Jan Holm ja hänen sydänleikkauksensa. Että se on ihan niin kuin tietenkin ihan selvä asia. Enkä sitä mitenkään peittele, mutta kirja on myöskin taas toisaalta niin kuin reaktio autofiktioon, tai tämä muoto, kirjan niin kuin kokonaismuoto on mun mielestä semmoinen ehkä mun tapa niin kuin suhtautua tai niin kuin käsitellä henkilökohtaisia asioita. Mm. Eli toisaalta mä olisin voinut kirjoittaa kirjan, joka yksinomaan sijoittuisi tähän vaikka sairaalaympäristöön ja tähän
niihin havaintoihin, mitä mulla on avosydänleikkauksesta ja niihin havaintoihin, mitä mulla on kaikesta siitä, mitä siihen liittyy. Taipanne vastaanottohan ei suinkaan sitten pitäydy pelkästään tässä, että vaan pääosin tavallinen vastaanotto on ikään kuin muiden romaalihenkilöiden niin kuin näkemyksiä ja tuntemuksia, voisiko sanoa tästä autofiktiivisestä niin kuin tavallaan sydänleikkausosiosta tai tarinasta. Et tässä mielessä mä oon niin kuin sirottanut sen mun henkilökohtaisen niin kuin materiaalin niin kuin hirveän moniin suihin ja moniin näkökulmiin, ja se on niin kuin ollut tarkoitus, että mä niin kuin jossain määrin häivytän sen ja teen siitä myös ristiriitaisen ja teen siitä niin kuin poleemisen, ja että tällaiset niin kuin sadat ihmiset saa niin kuin, tai miten vähän niin kuin tällainen henkilökohtainen niin kuin aines niin kuin jatkuu muissa ihmisissä, tämä tyyppi ajatus. Et siinä mielessä tämä on vähän niin kuin anti-autofiktio, mutta samaan aikaan myöskin kyllä niin kuin lähtökohdiltaan autofiktiivinen. Mutta kyllä Jan Holmin kaikki ne sydänleikkaushavainnot on toki niin kuin ihan täsmälleen juuri niitä, mitä mun elämässä on tapahtunut. Et siinä ei oikeastaan ollenkaan niin kuin minkäänlaista semmoista niin kuin fiktiota. Et mä oon kirjoittanut sen, ja mun veli oli sydänlääkärinä niin kuin Meilahdessa, kun mä olin sen sydän, ja kaikki tämä kuvio, mikä siinä kirjassa niin kuin kerrotaan, niin on niin kuin mennyt sillä tavalla. Mä koin hirveän arvokkaana sen, että mulla on semmoista ruumiillista ja hirveän niin kuin kokemusperäistä tietoa niin kuin tästä asiasta niin kuin kirjallisuuden kannalta. Että se on niin kuin arvokasta tietoa, mistä mä halusin niin kuin kirjoittaa, koska mulla on sitten, se on ihan eri asia kirjoittaa jotenkin noin läheltä itseään, kun sitten vaikka tutustua johonkin aiheeseen, mistä ei niin kuin ennalta tiedä mitään. Joo, että tämä on siis samalla elänyt pitkään tämä aihe ja samalla tullut elämän viimeaikaisten tapahtumien myötä. Joo, niin siitä on 3 vuotta siitä mun niin leikkauksesta. Että joo. Onneksi ei nyt ihan aivan viimeaikainen ole, mutta kyllä se, ei se niin hirveän paljon ole sekään. Niin. Ei se niin. Varmaan. Mun on pakko siteerata erästä kuulijaa täällä, joka sanoo, että vastaanotto täällä ei ollut taivaallinen, mutta kiintoisa. Hän kertoo tästä prosessista, miten otti tarttusen ja ensin oli vähän, että joo ei, mutta sitten huomasin muuttuvani yhdeksi kirjan kommentoijaksi ja siitä alkoi tulla hyvinkin mielenkiintoinen. Tämä on itse asiassa aika paljon samanlainen kuin itsekin huomasin niin kuin liittyväni kuoroon tätä lukiessani. Joo, hyvä havainto. Kyllä. Ja jatkokysymys tuolle äskeiselle autofiktiokysymykselle onkin, että siis tässä kirjassahan esiintyy itse asiassa, en ole laskenut, mutta todella suuri määrä henkilöitä, nimenomaan niitä kommentoijia, jotka esimerkiksi kertoo näkemyksiään ja mielipiteitään. Ja sitten taas osa heistä saattaa olla muistaakseni vain yksittäisessä pätkässä. Osa sitten esimerkiksi niin kuin oma suosikkihenkilöni Minttu, joka on opiskellut tämän kirjailija Jan Holmin opetuksessa, haaveilee itsekin kirjasta ja sekoilee aika lailla, jos voi näin sanoa. Niin on semmoisia, joihin lukija ihan muodostaa suhteen. Mä aloin jännittää, että mitä Mintulle tapahtuu seuraavaksi. Niin miten nämä ihmiset syntyi sun päässä, kun niitä oli niin valtava määrä ja sitten jotenkin he kuitenkin meni niin johdonmukaisesti siinä. Joo. Tuossahan oli niin kuin, voisiko sanoa, että alituisena vaarana myös se, että tämmöinen niin kuin ikään kuin henkilövetoisuus ottaa liikaa valtaa. Että siinä on ikään kuin kirjailijana huolehdittava siitä ikään kuin romaanin semmoisesta niin kuin omasta hahmostaan. Että se olisi ollut mun mielestä niin kuin väärä tie, että, ja tavanomainen tie, että mulla olisi ollut vaikka 5 henkilöä, jotka lukee sitä kirjaa. Ja sitten näin viidelle henkilölle sit kirjoitettaisiin tämmöiset jonkunlaiset kaaret tai tilanteet, missä nämä henkilöt on. Ja sitten tämä romaani ikään kuin tuottaisi, tai vastaanotto ikään kuin tuottaisi tämmöisen niin kuin ehjän romaanin 5 lukijasta. Et se on semmoinen tavalla, mitä missään nimessä mä en niin kuin halunnut, voisin kokenut sen niin kuin epäonnistumisena. Et mulla on tavallaan se
niin kuin suuri ongelma on siinä, että millä tavalla mä pidän tämmöisiä niin kuin juonellisia aineksia ja juonteita niin kuin tässä romaanin mitalla, mutta niin, että ne ei ota liikaa valtaa ja niin, että se niin kuin lukijan keskittyminen, jota ei tietenkään aina voi mitenkään kontrolloida, mutta kuitenkin, että se ei niin kuin lähde niin kuin pelkästään seuraamaan näitä. Ja tähän ratkaisu on tässä kirjassa se, että niitä on niin tolkuton määrä niitä, että jossakin vaiheessa on väistämättä ajateltava, että mä en pysty niin kuin, tätä palapeliä sillä, niin kuin perinteisen romaanin keinoin niin kuin hahmottamaan. Että sehän on tietenkin mahdotonta, koska siellä on ehkä 500 henkilöä, joista valtaosa on tämmöisiä minuuttihenkilöitä, jotka käy vain kerran siellä. Ja silloin niin kuin se johdasi sitten niin kuin ehkä semmoiseen niin kuin, ehkä sillä tavalla siihen romaanihahmon vastaanottamiseen, mitä mä oon ajatellut. Mutta ne on tosi tärkeitä, juuri nämä mainitsemasi Minttu ja Rauno on näitä henkilöitä. Se on vähän niin kuin eri ikäisiä, eri näkökulmia elämään, joiden elämää sitten jonkun verran enemmän seurataan kuin muiden. Et se, et siinä on tällainen jännä niin kuin rajankäynti sen romaanin muodon kanssa, että se ei lipsahda niin kuin väärään suuntaan, että balanssi pysyy oikeana. Mielestäni balanssi on täysin oikea, eli siis se, että sadaksi sivuksi saattaa karata tuo romaani niin kuin täysin niin kuin ikään kuin henkilövetoisen tai juontapainottavan romaanin semmoisesta kehikosta kokonaan pois. Ja tämän tarkoitus on toki sitten niin kuin viedä mielenkiinto ja tarkkaavaisuus, niin kuin lukijan tarkkaavaisuus muualle kuin ikään kuin jatkuvien tai tulevien niin kuin tapahtumien niin kuin odotteluun. Huomasin juuri, että kun Raunosta mainitsit, niin Annu kysyy täällä, että mistä nimenomaan tuli tämä idea Uber, kummin se sanotaan, kuski Raunosta? Niin kummin se sanotaan, onko se Uber? En tiedä, mutta kuitenkin Raunosta, joka ajaa asiakkaita paikasta A paikkaan B ja miettii. Toi on hyvä kysymys, kun se on niin semmoinen niin kuin tavallaan monisyinen prosessi toi kirjoittaminen, että mun on tosi vaikea niin kuin paikantaa sitä oikeastaan, mistä tämä tuli. Mä miellyin, ne on semmoisia niin kuin alati kehittyviä ideoita, että ensin lähtee joku ajatus siitä, että on tällainen niin kuin juuri leskiksi jäänyt eläkeläiskommentoija, ja sitten pikkuhiljaa syntyy ajatus siitä, että hän voisi oikeastaan sit koko romaanin mitalla olla paikalla, että se on jotenkin. Se tuntuu, että hänelle tai hänen näkökulmansa voisi olla niin kuin jotenkin tärkeä siinä, samalla tavalla kuin Mintun, jotka on. Niin sitten jotenkin, mä en oikeastaan tiedä, mistä tämä tuli, mutta siis lopulta mä olen hirveän tyytyväinen siihen, että siinä on tämmöinen yksi niin kuin autoilu, joka menee tämän koko romaanin rakenteen niin kuin halki. Ja se on semmoinen pieni semmoinen niin kuin oikeastaan seurattava pieni lanka siellä tavallaan niin kuin romaanin muuten niin kuin kaoottisessakin niin kuin rakenteessa. Mutta se on aivan keskeinen hahmo oikeastaan, että se on tämmöinen, mikä kautta sen kaiken voi niin kuin jollain tavalla nähdä kirjan. Eli hänellä ei ole tosi elämän esimerkkiä, vaikka jossakin Uber-kuski? Ei ole. Siis mä näin YouTube-videon, missä joku ajo Uberia siis tällaisen niin huomattavan kalliilla autolla. Siis tämmöisen käsin tehdyllä italialaisella autolla. Ja nämä asiakkaat kyllä oli aina ihmeissään, kun tämmöinen, muistaakseni Lamborghini aina saapui paikalle. Niin siinä on joku tällaisia niin kuin, tämmöisiä niin kuin, joku tällainen video on ollut siellä pohjalla ja näiden. Raunon autohan ei nyt määritetä, mikä se on. Hesarin kriitikko sanoi, että se on Tesla, mutta näin ei kyllä kerrota. Joo. Kirjassa kerrota mitään. Ehkä hän toivoo, että se olisi hieno Tesla. Niin, mun on tunnustettava, että mäkin yritin etsiä sitä, että sanotaanko sitä siellä, mutta totesin, että hän oli ehkä minua tarkempi lukija. Olen helpottunut, että näin ei ole.
Tuota, ei, ei ole Tesla. Johanna kysyi tuolla hetki sitten myös kuulijakysymyksissä, että oliko tämän palautteessa tai tämän romaanin vastaanotossa jotain, mikä sinut on yllättänyt? No, hyvä kysymys. Onhan ihan selvää siis se, että se vastaanoton täytyy olla jollain tavalla, tai täytyi olla jollain tavalla ristiriitainen. Se on niin kuin, näin mä oletin sen asian olevan. Toki mua yllätti se, että kirja sai Finlandia-palkinnon. Sitä mä en olisi ehkä niin kuin nähnyt niin sanotusti tulevan. Mutta mä odotin ehkä vähän tämän tyyppistä vastaanottoa, minkä tämä kirja on saanut. Eli mun näkökulmasta vastaanotto on ollut siis sellainen, että tähän suhtaudutaan joko kuumasti tai kylmästi, mutta sen niin kuin jotenkin ehkä intohimoisemmin kuin mun edelliseen romaaniin. Ja myöskin se, että tavallaan tämän romaanin niin kuin rakastajat ovat sitten palavampia kuin Engel-romaanin. Ja sitten toisaalta on ollut ihmisiä niin kuin vihamielistä suhtautumista, joka kuuluu tietenkin, kun tällaisesta romaanista on kysymys, niin asiaan. Joo. Oletko muuten saanut paljon palautetta ihan henkilökohtaisesti? Niin kuin on tosi paljon. Ihan paljon enemmän kuin, paljon enemmän kuin edellisestä. Mä vertaan koko ajan nyt siihen, koska se on niin. Ne on vähän vertailukelpoisiakin keskenään. Molemmat romaanit jollain tavalla kuitenkin niin kuin menestyi hyvin tai lähti hyvin rullaamaan myös ihan alusta lähtien, joka on niin kuin tosi iloinen asia, että sä oli jo listoilla ennen ehdokkuuttakin molemmat. Mutta se, että toi, mitä Suomi lukee listoilla, mutta se, että niin kuin, on saanut enemmän, että se on niin kuin juuri tätä tämmöistä, niin kuin, eihän nyt ihmiset lähetä mitään negatiivista palautetta. Ne laitetaan nettiin tai sitten pidetään omana tietona. Että kyllä mä oon saanut tosi paljon positiivista palautetta. Ja hirveän paljon kollegoilta. Ja se on ollut mulle niin kuin tosi myöskin semmoista lämmittävää niin kuin tämmöisiltä itse arvostamia niin kuin kirjailijoita, jotka on ollut mun esikuvia. Ja niin kuin on kyllä tosi hyvin tullut palautetta. Se on ollut ihanaa. Mä oon kirjoittanut ylös mun hyvää palautetta, mitä mä oon saanut. Mulla on semmoinen niinku faili, mihin mä laitan ne ylös. Mä en ole ennen mainio idea. Joo, mutta tämä on tällaista pikkuisen sadepäivien varalta. Se niinku ihan mahtava idea. Niinku kootusti voi lukea näitä. Kirjailija välillä tarvitsee sellaista. Pitää niin kopioida omaankin hommaansa niin kuin taas. Joo. Joo. Mainio vinkki. Välillä loppuu usko, niin se on kiva lukea sieltä, että mitä. Se on niin kuin sillä tavalla niin kuin tietenkin tavallaan puolueellinen, että mä laitan sinne vain positiivisen palautteen. Negatiivista palautteen. Minusta se on täysin sallittua, varsinkin tämmöisinä aikoina, varsinkin ihmiselle, joka tekee työtään yksin ja oman päänsä sisällä, niin kuin kirjailija kaiketi tekee. Mutta nyt on kyllä pakko kysyä tästä sun romaanitaiteesta semmoinen homma, että mitä voit sillä enää saavuttaa, kun on voitettu jo kaksi Finlandiaa, että tuleeko seuraavasta kolmas? Onko se niin, toi on hyvä kysymys tietenkin, jos näitä ulkoisia tavoitteita ajattelee, niin ehkä ei sitten niin kuin, Suomen maassa. Mutta varmaanhan on tietenkin se, että se ei, mun kolmas romaani ei kyllä, sitten enää varmaan kyllä ehdokkaaskaan voi päästä, aivan riippumatta siitä, että kuinka hyvä siltä tulee. Mä oon sitä nyt kirjoittamassa ja kyllä mä sanon, että siitä parempi tulee kuin näistä aikaisemmista. Mutta se ei tule muuttamaan tietenkään, että se on jo sitten jo niin kuin tosi epäreilua. Että toikin on sillä rajoilla, että 5 vuoden välein saa tuolla sen ison palkinnon jo sillä rajoilla, että onko se niin kuin reilua sitten kollegoita kohtaan ja näin. Se on omat semmoiset, mutta kohtuus. Se, että kyllä sit, en jännitä. Sitten tuossa on hyvä, että ei tarvitse enää ajatella sitä, että
niin kuin lainkaan tätä palkitsemiskuvioita tuon seuraavan kirjan kanssa, koska tota on selvää, että en tule hirveästi varmaan ajattelemaan sitä. Ja se osaltaan tietenkin auttaa sitten taas niin kuin hyvin kirjoittamisessa, koska ei tarvitse paineistaa itseään millään tuollaisella. Ja tota, ja niin kuin, en tiedä, onko tiedettyä, mutta kirjailijathan on, itsehän on aika raskasta tässä ammatissa semmoinen, kun se on itsestä riippumatonta ja tämmöinen joutuu tällaisen kilpailutuksen kohteeksi, niin se on raskasta kirjailijoille ylipäätäänkin se, että niin kuin tavallaan juuri tämä, kun erilaisten palkintojen ehdokkuuksia ilmoitetaan ja näin, niin se on raskasta aikaa. Se ehkä edistää kirjallisuuden näkyvyyttä ja tällaista, mutta se ei edistä välttämättä hyvää kirjoittamista, koska sillä on myös se tietty lamauttava puolensa, joka kestää aina aikansa ennen kuin niistä toipuu, että varsinkin jos on hyvin mieltynyt ollut omaan kirjaansa ja sitä ei huomioida. Mitä, onko jotain, mitä voit jo kertoa tästä seuraavasta romaanista, joka on tekeillä, koska se kiinnostaa kyllä paljon? Joo, se on... se ei ainakaan ole tuommoinen, niin kuin, mitä himmeli se ei ainakaan ole, eikä tällainen, niin kuin, mä käytän sanaa tilallinen romaani, joka tarkoittaa sitä, että se on vähän niin kuin, että se ei ole lineaarinen pisteestä A pisteeseen B, vaan tapahtuu vähän tällaisessa, vähän niin kuin yhdessä isossa salissa koko romaani, niin kuin mun mielestä Taivaallinen vastaanotto on. Joo, mä halusin kirjoittaa tosi pienen, vähän niin kuin pienoissa, romaanimaisenkin, hyvin pienen niin kuin tarinallisen muodon, ja mä oon kirjoittamassa tällaista. Et sen verran mä voin kertoa siitä, että se kertoo niin kuin myös tämmöisestä niin kuin ikääntyneestä naisesta, tämmöisestä niin kuin kohta 100 vuotta täyttävästä naisesta. Mä oon kirjoittanut ihan hyvässä vauhdissa sen kanssa, ja aion saada sen aika pian valmiiksi, koska se ei ole niin työläs. Mun on, ja sitten tämän niin kuin romaanin tämmöinen, jos ajatellaan, että tuossa on erikoinen vastaanottomuoto, niin mitä suuressa romaanissa on myös tämmöinen ehkä erikoinen romaanitekninen ratkaisu, ainakin nyt toistaiseksi. Ja se on sellainen, että tämä kirja käsittää ainoastaan tämän naisen unohtamia asioita. Ja kysymys ei ole muistisairaudesta eikä tällaista, vaan se käsittää ainoastaan sitä elämää, mikä on jäänyt hänen tietoisuuden ulkopuolelle. Ja kaikkien, suurilta osinhan meidän kaikkien elämä niin kuin tapahtuu ikään kuin ulkopuolella sen, mitä me itse ymmärretään tai muistetaan tai havaitaan. Että on hyvin pieni osa vain sitä, mistä me niin kuin jollain tavalla konstruoidaan sitten se käsitys meidän omasta elämänkaaresta tai omasta elämästämme. Mutta tämä kirja kertoo vain asioista, joista hänelle ei ole hajuakaan. Onpa kiinnostavaa. Mistä tämä idea tuli? Vaikea sanoa. Mä mietin jotain sellaista, mistä olisi jotenkin raikasta kirjoittaa uutta kirjaa. Ja tämä on tosiaan pieni, runollinen ja pieni kirja. Vähän niin kuin ajatus tämmöisellä, kun toi oli taas tämmöinen massiivinen vyörytys, toi Taivaallinen vastaanotto. Niin, ja tämä on semmoinen ehkä pieni tarina. Et siinä mielessä se ehkä muistuttaa akvarelleja niin kuin semmoisessa juuri tuossa. Ja pieni kaunis tarina ehkä. Mutta katso nyt, tämä on tällainen tämmöisessä hyvin varhaisessa vaiheessa. Kerron niin meinasin tietysti jo kysyä tällä tavalla, niin kuin, että onko ajatusta, koska lukijat sitä pääsee lukemaan, vai onko se vielä ihan hämärän peikki? Kustannustoimittajan kanssa mä kävin kahvilla tuossa ja me sovittiin, että mä vuoden päästä palautan sen kirjan. Mahtavaa. Mulla on nyt semmoinen, mä oon raivannut kalenteria, mulla on tyhjä vuosi edessä, mä ainoastaan aion kirjoittaa tätä kirjaa. Et vuosi on aika pitkä aika siihen, jos ei muuta tee kuin tätä kirjaa. Kyllä mä luulen, että mä ensimmäisen version saan silloin. Ja silloin se voisi jopa mahdollisesti tulla jo sitten syksyllä 2000,
2023. Se on ihan mahdollinen, tai sitten viimeistään keväällä 2024. Että tota, jompikumpi sanoisin, ellei sitten kaikki muutu. Odotamme innolla. Pia kysyy, että onko sinulla esikuvaa kirjailijoiden joukossa, ja oletko kirjoittanut, ja toinen kysymys, oletko kirjoittanut nuoresta saakka? Mä oon kirjoittanut aika nuoresti jo. Musiikki oli mulle tärkein taidemuoto ihan oikeastaan lapsuudessa ja varhaisuoruudessa. Mutta mä aloitin kirjoittamisen, ihan semmoisen tavoitteellisenkin kirjoittamisen, joskus alle 20-vuotiaana. Et kyllä mä yli puolet elämästäni on niin kuin kirjoittanut tavoitteellisesti. Ja tota, et se on niin kuin aika pitkä aika, että siihenkin nähden, että vasta 2008 julkaisin ensimmäisen kirjan. Mutta tota, ja on mulla toki niin kuin paljonkin esikuvia. Mä suhtaudun nyt nuorempana, mun suhde esikuviin oli vähän kompleksinen kuin mulla oli, ja varmasti aika monillakin tämä sama ilmiö, tai on saman ilmiön jotenkin armoilla, että hyvät kirjailijat on semmoisia, mitä ei oikeastaan kannata lukea, koska niiden niin kuin kieli ja se tapa kirjoittaa on hyvin tarttuvaa. Että kaikista parhaat kirjailijat on tietenkin kirjailijoita, joilla on niin kuin oma ääni tai oma tapa nähdä maailma ja oma tapa kirjoittaa siitä. Ja, tota, ja ne on semmoisia asioita, mitkä hirveän helposti tarttuu. Ja niitä ikään kuin parhaiden kirjailijan tekstiä ei voi niin kuin toistaa. Ja niistä tulee sitten niin kuin kopioita. Ja mun varmaan ensimmäinen 10 vuotta mun kirjoittamisesta meni ehkä vähän tällaiseen, että mä niin kuin kirjoitin niin kuin vähän niin kuin matkimalla, tai mun tekstit muistutti hirveän paljon kuin muiden kirjoittajan tekstiä, vaikka myös Paavo Haavikon tai Eeva-Liisa Mannerin tai Raija Siekkisen tai Antti Hyryn tai tämän kaltaisia. Ne oli vähän niin kuin pastissimaisia. Että niin kuin, siinä tuli ehkä mainittua näitä hyviä kirjailijoita, ainakin kotimaasta. Nyt kun mainitsit tuossa, että olet jo nuoresta saakka kirjoittanut tavoitteellisesti ja muutenkin siis kirjoittanut paljon dramaturgina ja muuta, niin päästään edellisen kirjaklubin vieraan Meri Valkaman sinulle esittämään kysymykseen. Mitä tekisit, jos et voisi kirjoittaa työksesi? Joo, toi on hauska kysymys. Sun ääni katos. Me emme kuule sinua. Emme kuule. Eikö? Aika. Nyt. Kuuluuko? Kuulen. Nyt en näe sinua. Okei. Okay. No niin, mutta ei se mitään. Okay. Tämä oli tämä pakollinen tekninen, joka yleensä sattuu kerran joka klubissa. Hetkinen. Okei, mä näen kyllä nyt. No niin, nyt näen ja kuulen. Minulla päin ainakin olet kuulumattomissa. No tossa oli ongelmana se, kysymystä. Vastaustasi en kuullut lainkaan. Aloita alusta. Niin, toivoisin, että voisin tehdä jotain sellaista, mihin mun intohimot kohdistuu, että mulla olisi mahdollisuus siihen, että sehän on sitten ihan herrassa, että toteutuuko elämässä tällainen tavallaan niin kuin asia ainakin toista kertaa. Mutta toi, tota, varmasti musiikki, se oli mun ensimmäinen into, mä halusin olla jazzmuusikko silloin aikoinaan, se olisi semmoinen. Ja kyllä mulla on hirveän niin kuin monenlaisia niin kuin tällaisia intohimon kohteita ja harrastuksia, mitkä mä voisin niin kuin mielelläni muuttaa ammatikseni. Yksi voisi olla esimerkiksi tällainen kellodiileri, eli voisin niin olla kellojen myyjä, tai mä voisin esimerkiksi pitää vaikka omaa rahastoa, tavallaan se olisi hienoa. Sitten ihmiset antavat rahat mulle, ja mä sijoittaisin ne heidän puolestaan omaan rahastoon, ja tämän kaltaisia. Okei, kiinnostavaa. Olkoon siinä vaikka kolme. Kellodiileri ja rahastohoitaja pääsivät yllättämään, mutta sehän näissä haastatteluissa parasta onkin. Oman rahastonhoitaja, joo. Aivan.
Millaisia sun työpäivät on nyt varsinkin, kun onko niillä tiettyä rytmiä tai tietty paikka, jossa kirjoitat tietyt kellonajat? No mä kirjoitan oikeastaan koko valveillaoloaikani, mutta mä kirjoitan aika vähän niin kuin kerrallaan. Eli mun, ja mulla ei ole tiettyä paikkaa, missä mä kirjoitan. Mulla ei ikinä ollut työhuonetta. Mä kirjoitan oikeastaan kaikkialla, missä mä olen. Ja se on juuri tämä, että niin kun, mun tyypillinen kirjoituspäivä on ehkä sellainen, että mä kirjoitan 20 minuuttia herättyäni. Sitten sen jälkeen mä touhuan jotain muuta, juon kahvia ja tyhjennän diskikonetta. Ja sitten mä kirjoitan 10 minuuttia ja sitten teen jotain muuta. Mä kirjoitan oikeastaan aina silloin, kun mulla tulee niin kun idea. Mutta mä en tee sitä, että mä istun niinku tietokoneen ääreen ja sit jään siihen niinku ikään kuin työstämään tai katsomaan tyhjää näyttöä. Mä kirjoitan vaan silloin, kun mulla tulee idea. Ja usein silloin se edellyttää sitä, että mulla on jonkunlainen kaunokirjallinen niinku projekti menossa, jossa niinku alintajuta työskentelee tämän projektin eteen. Ja mä kirjoitan aina, kun puhaillessani jotain muuta, niin tulee, että okei, noinhan mä voisin tehdä, että mä käyn kirjoittamassa ja sitten mä palaan heti johonkin muuhun. Eli tällainen prosessi on niin kuin päällä niin kuin koko ajan. Ja mitä syvemmällä mä tässä tekstissä olen, niin sen niin kuin tiheämmin mä sitten käyn niin kuin tätä tekstiä kirjoitan. Ja joskus tietenkin on hetkiä, jolloin saattaa vierähtää tuntikin yhtäjaksoisesti, mutta en tosiaan yhtään turhaa hetkiä enää. En niin kuin tavallaan koneen ääressä ole, että kirjoitan sen. Ja mulla on vielä tällainen tapa ollut jo 90-luvun alusta, että mä kellotan myös omaa kirjoittamista. Siis tämmöisellä niin kuin vähän shakkikellotyyliin, että vain sen hetken, kun mä kirjoitan, niin mä kellotan. Ja laitan sitten kellon saman tien pois päältä, kun tekstin tuottaminen loppuu. Ja mä saatan asettaa itselleni tällaisia päivätavoitteita, mitkä mun pitää kellottaa vaikka 3 tuntia päivässä. Jos semmoisissa tilanteissa, jos mulla on niin kuin väistämättä vietävä niin kuin selkeästi eteenpäin jotain tekstiä. Mutta sama juttu taas, että mä en niin kuin jää sinne 8 tunniksi tai tee 9-12, vaan niin kuin pitkin päivää. Et se johtaa sitten siihen, että kaiken muun perhe-elämän keskellä mä aina niin kuin hetkellisesti kännykkään kirjoitan jotain tai hetkellisesti tavallaan niin kuin vetäydyn kirjoittamaan jotain, mutta toisaalta mä oon aina niin kuin taas valmiudessa niin kuin kaikkeen muuhun, mitä perhe-elämä vaatii ja edellyttää. Toihan kuulostaa just siltä ihanteelliselta työn ja perhe-elämän yhdistämiseltä, josta aina puhutaan. Tämä on juuri sitä tietenkin, se voi olla vähän levotonta, mutta siihen on myös täällä totuttu, että mä siedän hyvin myös häiriöitä, että mä oon usein akvarelle Engelikaupungissa, mä kirjoitin vielä, että mulla oli usein niin kuin lapset kiipeili mun päällä, kun mä kirjoitin sitä. Ja meillä oli naapuri, asuttiin silloin Oulunkylässä ja meillä paljon naapurit pimputteli koko ajan ovikelloa. Naapurin lapset, niin ne oli sitten usein tuon niskossa jo muualla. Totuin kyllä siihen, että voi sitten osaan keskittyä tällaisissakin haastavissa tilanteissa. Sulla on ilmeisen hyvä keskittymiskyky. No, pakko olla. Sitä vaan harjoitettu. Sitä on harjoitettu. Marjana esitti aika mielenkiintoisen kysymyksen. Onko sinun pakko kirjoittaa? Siis vaatiiko luovuutesi sitä? No, silloin kun tulee inspiraatio, niin onko sun pakko kirjoittaa? Vai voitko purkaa sitä muuhun? No, kyllä se on, niin kuin liittyy tekstiin. Juuri tähän kielellistämisen prosessiin. Niin kuin mun inspiraatio, että kyllä se niin kuin, sitä on mahdotonta purkaa juuri sitä inspiraatiota johonkin muuhun, vaikka musiikkiin, että se toimii niin eri niin kuin mekanismeilla. Tuossa mielessä on niin kuin pakko, ja se on suuri intohimo, ja mä saan suurta nautintoa siitä, eikä kirjoittaminen mulle lainkaan niin kuin työlästä. Mutta se, että en tietenkään haluaisi sillä tavalla olla pakko, sellaisen pakon uhri, että mä olisin niin kuin rasitteeksi sitten niin kuin ikään kuin muille, että mulla olisi pakkomielle kirjoittaa vaikka koko ajan uusia kirjoja, vaikka ne kirjat alkaisi olemaan niin kuin surkeita, ja mä silti jatkaisin sitä. Että kyllä mä toivon, että mulla olisi sellainen, että mä ymmärtäisin myös, niin kuin, jos mulla nyt enää on mitään
tai sanottava loppuu, niin ymmärtäisin myös sitten väistyä ja, ja tehdä keksi jotain muuta tekemistä. Mm. Että tossa mielessä en halua olla sellaisen niin kuin ikiaikaisen tai loppuelämän pakon alla, ymmärrän. Pakon uhrina. Joo. No niin, sitten seuraa kirjaklubin päättävä 20 kysymystä osio. Okei. Okay. Mm. Joo, varoitin tästä jo ennakkoon, että tällainen piinapenkki sitaateissa on tulossa. Tämän tarkoitushan on paljastaa ei enempää eikä vähempää kuin ihmisen todellinen luonne. Oletko varautunut siihen? Oletko valmis? Katsotaan, miten käy. Joo, katsotaan, miten käy. Tämä on kiinnostavaa. Ensimmäinen kysymys on, että mikä kirja kaikkien pitäisi lukea? Sellaistahan nyt ei ole. Ja on hyvä, että näin ei ole, mutta kyllä mä suosittelin mun mielestä tavallaan me ihmisten, tai soisin ihmisten lukevan enemmän runoutta. Että proosa, pitkä proosa on, niin kuin, varsinkin pitkä proosa on niin kuin, eiköhän ansaitsemattomastikin tämmöisessä hegemonisessa asemassa. Ja runoudesta joku suomalainen hyvä, ehkä modernistinen runoilija, vaikka Eeva-Liisa Manner voisi olla hyvä. Mä vastaan Eeva-Liisa Mannerin Kuolleet vedet, joka on hänen viimeinen runokokoelmansa vuodelta 1977. Minkä taidon haluaisit osata? No, mä haluaisin osata semmoisen kontrollista pääsemisen taidon. Siis taidon, jossa niin kun mä voisin niin kun hukata yhä useammin ja taidokkaammin niin kun oman itseni tai omat käsitykset omasta minuudestani. Tarkoitan lähinnä sitä, että mä voisin antautua vaikka kuuntelemaan paremmin muita ihmisiä, enkä keskittyä niin omiin tuntemuksiin. Mitä pelkäät? Tämä on niin helppo, koska se on varmaan hirveän monilla sama, mutta mä pelkään niin kuin läheisten kuolemaa. Se on suurin pelko. Rakkaiden kuolemaa. Entäpä mihin tuhlaat? Puhutaanko rahasta? Saat itse määritellä. Ei, en halua laittaa liian tiukkoja ohjeita. Siis niin kuin mä tuhlaan varmaan. Tuhlaaminen on sellaista, että se niin kuin rahan, asioihin, joissa rahan arvo ei säily. Mä tuhlaan varmaan niin kuin ehkä sisustuselementteihin eniten. Siis tuoleihin ja mattoihin ja lampuihin ja tämän kaltaisiin asioihin. Kiinnostavaa. Mikä on muuten viimeinen sellainen niin sanottu tuhlaushankinta? Viimeisiin, Mostin Bukowskisilta semmoisen jättimäisen petroolin värisen nojatuolin 50-luvun puolesta välistä. Se tuskin saatiin tuotua tänne meidän kämppään. Mä aika impulsiivisesti ostan, toki mä niin kuin nopeasti neuvottelen meidän kumppanini kanssa siitä, mutta tämä on viimeinen ja se on itse asiassa ollut todella hyvä hankinta, varsinkin koska se on niin käsittämättömän iso laiskallinna. Se rytmittää hienosti meidän olohuonetta ja siinä on kiva lukea. Syntyykö siinä myös uutta kirjallisuutta? Kirjoitatko siinä? Kyllä mä oon kirjoittanut. Kun mä kirjoitan ennen kaikkea kotona, niin mä oon ostanut paljon erilaisia tuoleja tai ollaan ostettu paljon erilaisia tuoleja ja erilaisia pisteitä, missä mä voin kirjoittaa. Täällä on, niin kuin, olisiko niitä varmaan niin kuin, ehkä 6-7 paikkaa, missä voidaan kirjoittaa. Ja kyllä tässäkin on niin kuin tullut, että se on hyvin semmoinen kodikas kalusta ja siinä on kiva kirjoittaa. Luulen, että tuun paljon kirjoittamaan tätä uutta kirjaa juuri tässä tuolissa. Hyvä. Entä mikä on lempiääresi? Mä tykkään moottoreiden äänistä, varsinkin koska ne on häviävää äänimaisemaa polttomoottoreista.
Ja mä katson usein niin kuin myös netistä tällaisia niin polttomoottoreiden käynnistyskimaroita, jos käynnistetään isoja polttomoottoreita, laivan polttomoottoreita tai tällaisia, tai todella isoja auton moottoreita. Mä vastaan, että polttomoottorin käynnistysääni. Hyvä vastaus. Millaisissa tilanteissa valehtelet? Mä valehtelen varmaan yksin omaan jotenkin sellaista välttääkseni niin kuin häpeällisen tilanteen. Siis tämmönen, että mä luulen, että niin kuin, välttääkseni niin kuin häpeällistä tilannetta. Silloin mä valehtelen. Mutta ne on pieniä, mahdollisimman pieniä valkoisia valheita. Eli pientä totuuden muutella. Joo, joo, ja totta kai, eikä nyt ehkä niin pientäkään aina, mutta se kuuluu asiaan. Pitää mielikuvituksen virkeänä. Toi oli hyvin sanottu, otan käyttöön, pitää mielikuvituksen virkeänä. kuka on muuttanut elämäsi? No, siis jokainen ihminen, joka ikään kuin kulkee rinnalla, niin muuttaa jatkuvasti mua, kaikki ystävät. Että tietenkin kliseistään sanoa, että oma lapsi, ja kyllä se varmasti on näin, että oma lapsi on tehnyt sitä niin kuin eniten. Että prosessi on niin kuin sellainen niin kuin myllääväinen ja selkein. Onko hän muuten koskaan kommentoinut sun kirjoittamista tai kirjoja? Tässä yhteydessä en malta olla kysymättä. On. Lapsihan ei siltä ole kielletty, hän ei saa vielä lukea taivaallista vastaanottoa. Ymmärrän. Hän on 11 nyt, niin siinä on myöskin niin paljon semmoisia, voisi sanoa, aikuisten asioita. Että eikä muutenkaan. Mutta kyllä se kova kommentoi, vaan mä kysyn itse asiassa mun lapsilta mielipiteitä. Vaikka tässä uudessa kirjassakin mä oon kysynyt siltä erilaisia mielipiteitä. Hän osallistuu siis kyllä mun kirjoittamiseen. Kiinnostavaa. Ja ihan tekstiin liittyviä mielipiteitä. Ja sitten ja hän myöskin keksi tuohon taivalliseen vastaanottoon näitä lukijoiden nimiä. Hän tiesi tämän rakenteen, mutta ei mä muuten sitten mikään, hän ei sitä kokonaan voi vielä lukea. Mutta jossakin vaiheessa. No niin. Palaan seuraavaan kysymykseen tältä listalta. Mitä sanaa tai lausetta käytät liikaa? Se on tavallaan. Tavallaan. Ihan ehdottomasti. Tavallaan ymmärrettävää. Ne on ihan hirveitä, siis tuommoiset tarttuvat sanat. Ja toi on yksi niistä, että nytkin mä pyrin pyrin muodostamaan lauseita niin, että mä en sanoisi joka lauseessa sitä tavallaan. Ja tietenkin on myöskin, se on tosi vielä ärsyttävä sana, tietenkin, koska se jotenkin viittaa siihen, että kaikki jotenkin on jo ennalta tiedossa. Entä jos voisit muuttaa yhden asian itsessäsi, mikä se olisi? No ehkä sellainen ehkä pitkä vihaisuus. Se on ehkä vähän voimakas sana, niin kuin tämä vihaisuus, mutta siis kuitenkin tällainen ominaisuus, jossa niin kuin asiat jotenkin eivät oikein häivy muistista. Mä toivoisin olevani enemmän ihminen, joka voisi jättää niin kuin menneen niin kuin täysin taakse. Mutta ehkä se on meille ihmisille vaikeaa ja minulle vaikeaa. Mitä pidät suurimpana saavutuksenasi? Se on vaikea, mutta nyt kun puhutaan kirjoista ja ollaan kirjaklubilla, niin mä käännän sen siihen. Mä varmaan pidän ehkä, tai just nyt musta tuntuu siltä, että mun molemmat romaanit on tulossa Ranskassa. Gallimard kustantaa ne molemmat, ja Gallimard on superkustantaja, ja mun valtaosa kaikista mun nuoruuteni lempikirjailijoista oli Gallimardin kustantamia kirjailijoita. Ja mä pidän sitä ehkä semmoisena, se on niin kuin, sit se avaa myös tämmöisen, se on ihanaa, että mä saan nuo kirjat saadaan niin kuin ikään kuin ranskalaisten lukijoiden
tai ranskankielisten lukijoiden tuota, ulottuville. On tosi mahtavaa olla siis perinteikkäässä vanhassa pariisilaisessa kustantamossa mukana. Niin, onneksi olkoon se. On. Joo, se on ehkä semmoinen tota, ehkä niin kuin tällä hetkellä vastaus tuohon. Entä mikä on arvokkain omaisuutesi? Niin, no. Ehkä mun syntymävuoden kello syntymävuodelta. Se on ehkä arvokkain. Ei mulla niin hirveän arvokkaita asioita ole, mutta se on ehkä arvokkain niin kuin euromääräisesti. Entäpä jos saisit olla joku muu yhden päivän ajan, niin kenet valitsisit? Tämä on tosi hankala. Eikö? Mä haluaisin olla joku todella tasapainoinen ja viisas. Viisas tota, itseäni enemmän elämää nähnyt ihminen. Mä vastaan mun, että haluaisin olla tota mun teatterikorkeakoulun aikainen professorini Pirkko Saisio. Koska hänellä on semmoista viisautta, olisi kiva olla hänen nahoissaan ja katsoa maailmaa niin kuin hänen silmin. Ah, kiinnostava valinta. Mitä toivot, että sinusta muistetaan kuolemasi jälkeen? No me kaikkihan ollaan niin monipuolisia, että meissä on vähän kaikki asiat, mutta ehkä mä toivoisin, että mua muistettaisiin semmoisena kilttinä tyyppinä, että niin kuin kiltteys on vastaus. Näin mä toivoisin. Se olisi ihanaa, jos ihmiset ajattelee, että se oli kiltti. Tai jos ihmiset ajattelee, että jotenkin kaikesta huolimatta se oli kuitenkin aika kiltti tyyppi. Mikä on paras tekemäsi päätös? Se on se, minkä mä teen aina, osaan onneksi nykyään tehdä sen, että mä luovun kaikesta kirjoittamisen esteistä. Milloin mitäkin se on. Jos mä oon niin kuin mun elämässäni mennyt harha teille ja ottanut liikaa asioita, mitkä vie mut ikään kuin päätieltä pois, niin mä osaan sieltä tota, nykyään hyvin tulla takaisin. Ja sen päätöksen mä joudun tekemään aina uudestaan ja uudestaan. Mikä on lempipaikkasi maailmassa? No mä oon, tykkään olla kotona. Koti, ihan ehdottomasti. Entä hyödyllisin rutiinisi? No mun hyödyllisin rutiini on oikeastaan, se voisi olla niin kuin, mennä jotenkin näin, että mä osaan nykyään tehdä vähän, mutta joka päivä. Eli mä teen niin kuin mitä tahansa asiaa, tai melkein kaikki asia mä teen vähän, mutta niin kuin sitkeästi päivittäin. Ja se on oikeastaan mun hyödyllisen. Mä oon ja liittyen just tähän kirjoittamiseenkin, mistä puhuttiin. Eli mä kirjoitan vähän, mutta tauotta. Se on mun tota hyödyllisen rutiini. Entä minkä neuvon antaisit nuoremmalle itsellesi, jos voisit? Aikuisena on helpompaa. Sanoisin näin. Aikuisuus on yllättävän helppoa verrattuna niihin mielikuviin, mitä siitä, tota, siitä oli. En mä tietenkään voi yleistää tätä kaikkien puolesta, mutta näin kun puhutaan nuoresta itsestä. Niin ja omasta kulmastasihan se antaisi. Niin, eli asiat, tota, asiat helpottuvat on mun neuvo. Et ei hätää. Entä sitten, mitä olet oppinut rakkaudesta? No ehkä sen, että siihen sopii niin kuin touhuaminen ja aktiivisuus. Eli teot ja sanat, ei pelkästään niin kuin tavalliset oletukset ja itsestäänselvyydet. Ne on hyvä mikstuura. Minkä suhteen muutit viimeksi mieltäsi? Mä pyrin sellaiseen tilanteeseen, missä mä voisin muuttaa mahdollisimman usein mieltäni ja katsoa asioita niin kuin mahdollisimman monista eri näkökulmista. Se on vähän tässä ammatissakin, niin kuin olisit jossain määrin.
välttämätöntä. Ja mä tietenkin tuossa kirjassakin, kirjankin rakenne osittain aina juuri sitä, että voin kirjoittaa niin kuin vastakkaisia mielipiteitä tai vastakkaisia näkökulmia. Ehkä mä muutin mieleeni jotenkin, kun nyt ajatellaan tätä maailman poliittista tilannetta tai tätä hirveä tilannetta, missä me tällä hetkellä eletään, niin ehkä mä muutin niin kuin mielipiteeni siitä, että sivistyksen ja myötätunnen ja toiveikkuuden lisäksi tarvitaan myös välillä myös voimaa. Ja ehkä maanpuolustuksen suhteen muuttanut vähän mielipidettä, tai ainakin näkökulmaa. Ja siitä päästäänkin kysymyssarjan viimeiseen. Mikä herättää sinussa toivoa? Mua herättää niin kuin kaikki se on ikään kuin turhan tekeminen. Se, niin pitkään kuin ihmiset tekee niin kuin turhia juttuja, siis niin kuin asioita niin kuin, vaan niin kuin kauneuden ja oikeastaan niin kuin kauneuden eteen. Siis olkoon sitten, niin kuin sitten puutarhan hoitamista tai niin kuin kellosepän työtä tai runojen julkaisemista, niin pitkään on mun mielestä toivoa. Se on lopulta kaikista tärkeintä. Näin mä sanoisin. Se oli kauniisti sanottu. Ja kiitos näistä vastauksista. Ja sitten hyvä. Meillä alkaa olla valitettavasti aika päättymässä. Tässähän olisi voinut, tästä kirjasta kyllä olisi juttua riittänyt paljon, paljon pitempäänkin. Joo. Mutta ja ihana nähdä teidän kommentoivan siellä chatissa niin ahkerasti ja tosi kauniita kommentteja on tullut. Ja siellä joku taisi, että nyt taisi jostakin tulla uusi Jukka Viikilä fani näyttää syntyneen ja kaikkea tämän sorttista. Okei, mainiota. Joo, eli muistakaa vastata siihen palautekyselyyn. Linkki löytyy sieltä chatista, mutta se tulee siis myös mailiin. Ja kaikkien palautetta antaneiden kesken sitten tosiaan arvotaan 3 taivallista vastaanottoa. Ja seuraavaksi onkin sitten seuraavassa huhtikuun kirjaklubissa on Katja Kallio, jonka romaani Tämä läpinäkyvä sydän on toisen maailmansodan aikaan tapahtuva tai sinne sijoittuva rakkaustarina. Ja nyt kysynkin sitten vielä lopuksi, että mitä haluat kysyä Katja Kalliolta vai haluatko kysyä jotain? No kyllä mä voisin kysyä. Mä kysyn vähän tämmöisen vakavan kysymyksen, koska tämä on niin kuin tällainen niin kuin kirjailijakuntaa ehkä askarruttava kysymys näinä levottomina aikoina, mitä me eletään. Että mun kysymys kuuluu näin, että miten viimeaikaiset maailman tapahtumat ovat vaikuttaneet käsitykseesi kirjoittamisesta ja kirjallisuudesta? No se on mielenkiintoinen kysymys ja suuri kysymys. Koska tätä pohditaan paljon esimerkiksi Facebookissa kirjailijoiden kesken, että mitä mieltä esimerkiksi fiktion kirjoittaminen, tai mitä mieltä kirjoittaa fiktioita, tai miten tehottomalta se juuri nyt tuntuu. Kyllä. Mutta tätä mä haluaisin Katjalta kysyä. Ja mä uskoisin, että me 5. huhtikuuta kello 18 alkaen kuulemme muun muassa vastauksen siihen kysymykseen. Ja kiitos ihan tosi paljon Jukka Viikilä. Oli todella kiitos iso itsellenne. Olla kanssasi. Ja kiitos teille siellä ruudun toisella puolella. Toi chattinauha oli todella ihanaa luettavaa. Ja muistakaa tosiaan antaa palautetta. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. Moi moi.